Right, meillä on täällä kaksi nuorta myyntitykkiä. Kertokaa aluksi ihan omat nimenne ja mistä koulusta tuut. No, mä oon Vuoren Emil ja mä tuun tuolta Etelä-Kymen ammattiopistosta. Joo, ja mä oon Lauri Joki-Anttila ja mä tuolta Valkeakosken ammatti- ja aikuisopistosta. Alright, kisat on nyt niin, teidän kohdalta melkein ohi, tuloksia vielä odotellaan, mutta miten luulette, että pärjäsitte ja miten meni toi suoritus omasta mieltä? No, en sitä pärjäämisestä vielä tiedä, kun ei tuloksia tullut, mutta ihan hyvin meni omasta mielestä ainakin. Joo, sama, että pitää sitten katsoa mitä nuo tuomarit on mieltä, mutta omasta mielestä meni ainakin ihan kivasti. Ja oli ainakin kokemuksena erittäin kiva ja oli oikein mukavaa olla tuolla myymässä tuota blenderia. Mitä te luulette, että on teidän omat ehkä vahvuudet, millä te olette sitten erottanut tuolla kilpailussa? No, mun vahvuuksena ehkä se itse asiakkaalle myyminen, mutta nyt vähän noita asiakkaita oli huonosti, niin sitä en ehkä ihan päässyt sit niinku tekemään, mutta en mä tiedä. Mä veikkaan, että mun vahvuuksia oli ainakin se tarvekartoittaminen ja sitä asiakkaalle niin kuin henkilökohtaisesti myyminen. Että se meni ainakin omasta mielestä itselläni tosi hyvin. Miten luulette, että tuutteko ensi vuonna tai tulevaisuudessa vielä ehkä osallistumaan vastaavanlaisiin kilpailuihin, jos on mahdollisuutta? No, mä oon täällä nyt toista kertaa, että eiköhän tää nyt oo sitten tässä tavoiteltu nämä taitajat sitten, että jos tästä jatkoa ei enää päästä, niin kyllä tää on viimeinen kerta. No, mulla ihan miten sitten elämä rullailee eteenpäin, mutta mahdollisesti ensi vuonna, että ainakin tää oli siis mun ensimmäinen kerta täällä asiakaspalvelun taitajissa, mutta oli niin mukava kokemus, että niin pitää sitten katsoa ensi vuonna, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Alright, kiitos teille ja tsemppiä vaan tulevaisuuteen.